V203. V203. Mikähän minuakin vaivaa. Meissähän kohdistaa mäntin pieleen, kun näitä Mersun kanssa pitää vehata nyt. Mikähän oli ollut se ratkaiseva tekijä? Liian jossain joku piuhama nyt piässä se sikin sokin. Nyt ei muuta tiedä kuin Mersu. 203, ja voi jumalata. Eikä niinku mitään muuta immeiselle. Tai se aata. Turha rypistellä, kun paskat housussa. Pannaanpas meseen kääntiin. Diesel. Hyvin korahti. Ja päivän epistola olisi tuo. Se kun ei pellottu käsjarru. Tai mikä se seesokkijarru se on. Siirretäänpäs tuo sitten eestä kanssa. Suohan tuo talli. Mersuja, paljon on mersuja. Lai. Lasit on kyllä jäässä, mutta jos me nähdään nyt sen verran siirrettyä. Onhan se hyvä olla 203 Mersuja. Punaisia ja sinisiä ja pensalla ja dieselillä. Saakeli. Kaikenlaista harmia. Olisiko se tuossa? En niä mitään. Joo, onhan se vähän jäinen ja luminen. Pitäisikö meidän panna lämmitin puhaltamaan? Joo, laitetaanpas Vevori räppänä hönkimään. Start heating. Siitä se ruppee lämmittämään. Mukavampi niitä on sitten rassata, kun ves valluu niska oikein mukavasti. Pannaanpas ovet kiinni. Jatketaan kohta. Joo, katsotaanpas sieltä luukun alta ensinnäkin. Onko meillä vaijereita mahdollisesti ollenkaan siellä vai mitään? Tuo wire ainakin on. Mitenkä nämä on? Irtihän tuo toinen wire ainakin on. Tuo on hypänä irti. Tuohan vetelee tuolta. Ja. Tuo on poklahtana helvettiin tuolta. Ihan eessä, mutta tuolta. Joo, minäpä sorkottelen nuo nyt. Eka paikalleen tuon. Karttaani kun sieltä kurkistella, niin taittaa näkyy. Ihan Mersu. Ja ostakaa työkin Mersu. Best car in the world. No niin, vaijerit pois sillä nyt oikeassa kolokeroissa. No kyllä minä taidan käyttää nuo renkaat pois ja nuo takajarrut aaki kuitenkin. Se yleensä on semmonen vika, että kun se linkku on jumissa sitten tuolla renkaan piässä, niin. Se piässä sitten hyppäämään tuo poikkeen, kun se
vetää se toisen kirreelle ja se toinen päässä muklahtamaan helvettiin siltä. Niin. Taian tehdä sillä. Jätteet tuo nyt höplyllään tuohon. Ja. Kun renkkaan piastahan se pitäisi kehiä kohdalla ja tieltä sitten se viimeinen sieto sitten. Näin minä ainakin on käsittänä tämä käsjarrupeliin. Pippelit, joo. No katsotaanpas ne renkkaan piasta vielä mitä sinne kuuluu käsjarruille. Joo, tempastaanpas rataasta vähän irti. Mitä täällä löytyy? Tuommoinen tuokka. No. Tää. Onko tämä kähkät? Mitä? Vai tässä? Tässä se tuon käs. Mikä se tällä on? En minä mene. Lunta ja jäätä täällä nuo. Mä olin vähän kahtoin, että täällä olisi kyllä uuden näköiset levyt siellä on ja satulat ja kaikki helvetin hetulat. Pitää rumpu kätteen auki ja katsoa, mitä se on syönyt. Se siinä louskuttelee ihan mukavasti. Lämmintä puhkuu ihan oikeesti. Joo, kyllä siellä on niinku kaikki uusattu. Nuokki on ihan kiiltävät vielä ja ei oo jumissa nuokkaa ja kaikki irtos muuten niin tosi hyvästi. Samaten rumpu lähti tuosta pieltä ihan, ei tarvinnut kehiä mihinkään suuntaan. Se oli ihan höplässään kyllä, että onko tämä vaan niin, että tämä nyt jotenkin kehittypä helvettiä ja. Siinä on se syyppiä nyt. Joo, minä tuonne linkkuihin vähän laittelen rasvoa nyt ja pitää kohta vajella vaijerista ja katsoa, että onko sillä liikettä minkäänlaista. Sama homma on tällä puolella. Kaikki jouset on kyllä uuden näpäkät ja on tätä remontoitu. On tätä remontoitu jossain vaiheessa. Sama homma tänne, niin laitellaan vähän öljyä tuonne linkkuihin ja tempastaan tosiaan vaijerista tai käsijarrusta, että onko sillä liikettä. Ja satulan pultitti irtos kaikki niin nätisti, että ei varmaan kaavankaan aikaa, kun tätä on rassehittu. Joo, mitteis täällä tapahtuu? Tulko tänne yhtä? No kyllähän sieltä kengät aukesi. Näkyy liikkuva ihan hyvästi. Joo. Niinhän tuolla näkyy vielä kengässä kaikki. Ei nämä vanhat oo varmaankaan. Joo. Olisiko siinä semmonen kehintävaiva nyt ollut, että kehinnät tieltä ihan nollassa ja sitten tuolla vaijerilla koitettu kehiä tuolta hytistä sitten. Niinhän tuolla näkyy kuparasvatti vielä tuolla. Joo, ei oo ehkä nyt
edellisellä mennyt remontti ihan niinku pitää. Mä taidan nyt tämän lyö kassaan ja katsotaan miten se käyttäytyy. Joo, eiköhän myös mä kassaan lyö. Pyykästämäs vähän pikkusen hiomapaperilla olevinnaan kenkiä. Onhan tuolla pintoja ihan hyvää. Nämä on tosiaan uudet nämä jarrut. Eikä tarvinna porata perkele noita. Ruuvia irti niinku silloin tuossa sinisessähän ne piti perhana poraan kanssa porata kaikki helvetti. Mutta näin kaavas ne oli kehitty nuo jarrut niin. Tai ne oli kehitty varmaan tuolta vaijerilla. Joo. Eipä siinä kun minä kehin ne ja kasson läjä ja pitää noita vähän räkliinerillä putsata sitten. Niin. Katsotaan ruppeeko se vaijer pysymään sillä paikallaan siitä. Hyvin se lämpöä antaa tuo puhalin tuolla. Ei siinä mitään. Missä se nyt on se? Tuolla olisi tuo hammas. Hammaskivi lohos. Vähän pienemmin meessä. Joo, vaan minäpä kehinnun. Eipä sinä sen kummasen. Joo, toisen puolen kehinni. Tein sillä tavalla ihan jummin sen ja sitten löysäsin ja niin käyn tehdä tämän. Missä se perkele? Mä nyt väärinpäin. Missä sinä? Katso. En tiedä mikä se oikea tyyli olisi, mutta näin se minusta on ihan jees tehdä. Että pyörältä pyörittää ensin nämä kehinät, vaikka käyttää jumissa ja sitten löysää sen verran, että siellä lähellä ollaan. Ja sitten viimeisenä tuolta vaijerilta sitten kiristellään. Löysät pois. No mitäpä minä näistä tosiaan tiedä. En mitään. Kuhan olevinna rasetti. Joo, uunin tosiaan tuossa kävi väliä lämmittämässä. Monen viitisen astetta pakkasta ehkä. Se mukava. Uunia nyt lämmitä. Tää on mukava, mutta ei tuo nyt oksennuskaan tullut kuitenkaan. Joo, tehdään näitä vilimiä, vaikka tupeilla on nyt joku ongelma, että ei se oikein katselu kerto. Nää nyt hirveästi vilimille tulevat. No jatketaanhan nyt tätä harrastamista. Se on hyvin, jos 1000 kahtelukertaa saa per video nyt jostain syystä, en tiedä mikään liian. Joku ongelma.
Oo monesti meidän joku lopettu kokonaan. Usein aamuisin tullut mieleen, että eiköhän tämä nyt ole tässä. Mitään näitä tekemään, mutta näin sitä tuosta vaan video tuossa näköjään tekee. Ihan tämä harrastamista sinänsä on. Itellä. Ja ei tällä niinku rikaastumampia sen. Eikä sinä sillä. Nytpä se ruppas aika jutkelissa olemaan. Joo, no sitten löysätään tuosta muutama napsuja. Muutama napsu siitä. Nuu. Niin. Tehdään nyt näitä silloin kun sattuu, siltä tuntuu. Ja onhan siellä tosiaan muutama, no niin sanottu hittivideo itelläkin, mitkä niinku koko ajan tuopi katselukertoja ihan niinku päivittäin. Niin ne näkyy sitten tuovan se aina jonkun euron siltä lisää. Siellä on se vaatonlämmitys ajastin kello vilimi. Sitten se Oras Optima vilimi. Ja olkohan joku muu vielä. Saattaa joku lämpöpumppu vilimi olla ja joku keittiöhana vilimi. Niin ne näkyy semmosia yleishyviä vilimiä olevan, mitkä toimii sillä koko ajan ja tekevät ommoo työtä ja elävät ommoo elämää, tai vaikka nykyvilimit olisi aina milloin niin on. No tämmöstähän se on. Vilimit on sitä milloin sattuu mitäkin elämässä olemaan. Nyt on Mersun jarrut elämässä lähimpänä sydäntäni. V203. Niin ihan. Joo, nyt minä lyön romun nippu. Joo, no sieltäpä olisi nyt kirja höpläytetty tuo. Tuohan oli kirjattu siis saatanan tiukalle silloin alunperin. Ei hyvää päivää. Oli päässyt tuolta hyppäämään sitten helvettiin. Mitä sinä oli tapahtunut ja haettu? En tiedä. Mistäpä minä tiedän muiden tekosi. Minä nyt tiedän tämän nähdä. Joo, kokeilenpas nyt käsijarrua, polokkeita. Onko sillä mitään tuntumat? Joo, piästäänkös me tänne miten? Akrobaatti tuolla. Paattiaralla. Siinähän se on. Herra isä, kun on tuntua jo jarrussa. Ei oo tämmönen ollut Ällässä mäellä ollessa. Joo, pitää sitä vähän tuossa rumputella ja. Sitten vielä kahtoo nuo kehinet ja muut ja lyö jarrut kassa. Joo, ei kun vaan jarrussa tullut perkele paikalle. Siitä ratto. Nokihan on irtos ja lähti ihan hyvin irti. Ihan sitä katastusta silmällä pitää nyt tämän tein. Käsijarru nyt ei oo pelana siitä, kun se silloin hommattiin tämä aatonen. Ollenkaan. Koko aikana se on irti ollut tuo toinen puoli, niin eihän se silloin pidä toki ollenkaan. En tiedä mitä tässä nyt muuta laittoa leemalle mahdollisesti ois, mutta tuohan se ois tuo käsijarru jo ollut syypiste ajokieltonikko aato. Been there, done that. Näin kävi joskus. Kun sinisen Mersun kanssahan kävi sillä lailla, että enpä edes mielessäkään näitä käsijarrua vois kokeilla ennen katastusta edes yhden kerran. Sehän ei pitänyt yhtä, sillä oli kansan vaajer irti, niin
punaista lappuahan ne liimas ikkuna. Mutta siitäkin selvittiin sitten kun laitettiin kuntoon. Kaikesta selviää, hyvät ihmiset. Toki vois varmasti olla elämä helpompaa ilman näitä mersuja, mutta... En tiedä. Mennäänhän tämä näin. Katsotaan nyt mersukortti ihan loppuun asti. Että. Ajellaan näillä romuilla niin kauan kuin näillä suop lain puitteissa mies. No, tää nuo kiraastot vielä kunnolla sitten. Mutta se olisi kasassa. Toiselle puolelle sama homma ja... Sirpu blee. Oishan tuolla ehjän näköiset jarruleet kuttiin. Joosettiin tätäs ehjät ole. Tiedän vaikka ne leima antais. One more year. Vaikka eihän tätä ei oo tullut katastettua vielä meillä kerettua. Tämä on kesällä. Ei kun viime keväänä tuli meille. Ei oo tarvinnut vielä katastella. Mutta ensi kuussapa sitä tarvii. Ja katsotaan sitten kuinka mersun käy. Joo, pannaanko pussi vai pakettiin? Tuokki olisi ehjän näköinen. Voi poja. Laitettaisiko tuo? Perkele kun kussoo niissä. Niin on tämä nosturi kyllä pitäisi joka ihmisellä aallonosturi olla. Pitäisi kuulua niinku joka miehen oikeuksiin tämmönen. Ja tämä helpottaa elämätä kuumasti. Toki jos rahamies olisi, niin eihän näitä silloin ite laittelisi. Ei varma. Mutta kuten ota huomenna, niin ei tässä hyvin rahamiehiä ole. Vaikka mersuja perkele on. Tai vähän kun laitellaan mikä laitellaan. Ja järki on muuten piettävä tässä hommassa, että jos se männö, että remontti ruvetaan tonneja kyselemään, niin silloin se on lopetettu. Niska laukkaa suotavaa mersulle sitten. Ei niinku ruveta hulluttelemaan. Ei. Mutta viksu kun ois, niin pitäis olla jo yksi aato niin naftaliinissa valaaminen, että vois vetää sitä sen sitten tulille ja sillä sele. Jos näistä aika jättää ja niinku se jossain vaiheessa jättääkin. Kaikki tuhoutuu jossain vaiheessa kyllä. Mutta tuossa semmonen remontti, että ei hermokkaan mennyt yhtään kertaa oikein. No ei ennen mikään näitä kanssa yllätä, että ei sen puolella. Tossa jo itelleen naaroja mersulle. Välillä toki noitumaan pistää. Niinhän se pistää moni muukin asia. Näillekin varmaan joku momentti ois, mutta näinpä sanoo mikä minun momentti avaa. Se on tämä. Plymouth Valiantin pakoputken pätkä. Sillä semmonen nätti kiristys tuohon, niin se on siinä. Näin minä oon aina tehnyt ja näin minä tiedän. Tuossa siis. Vaikka sanoo siamit. Se on siihen. No joo, sepä ois käsjarru edes viiksattu kuntoon. Pitää vähän kateilla, olisiko siinä muuta semmoista vikkoa, minkä nyt ihan
selvästi itse löydän siitä. Vai eihän nyt Mersussa vikoja oo. Ei missään nimessä. Sammutettapas tuo. Looskuttaja. Hyvin looskutti tuokki. Niin, minä lyön takarenkaat vielä paikalla ja penkin alta se luukku kiinni, niin ei penkki kastu kun tuolla lumeessa sumuttaa menemään. Tallissa tarkeni hyvästi, kun tuo rumputteli tuossa. Toki nyt olisi tänään sähkökin niin halapaa, sähköpuhaltimella olisi varmaan ollut järkevämpi lämmitteen, mutta tulipahan tuottaa nyt testattua, kun tuo kerran on. Joo, kun kerran viime talvenahan tuota tuli ajettua, mutta ei hirveästi. Joo, minäpä lyön meseen läjiä ja. Katellaan tätä sitten, kun katastuksen aika on, että minkälaista vikalistoa vai punaista lappua vai mitä ne lyöpi kooraa. Että. Niin se taittaa jäähyttää tuon palopesään tuolta sitten. Sitten vasta lyö sammuksia. Niin katsotaan sitten. Pitää vielä rengaspaineet kanssa tarkastella. Ja. Paikoitellen liukasta on nyt ollut tuolla. Kun se ensin vettä satoo, sitten pakasti ja nyt vähän lunta löövillä siihen. Niin lipsua on. Mutta muutamia tonnia, kun olisi ylimääräistä rahaa, niin laittelis pari ehkä vähän parempi kuin tuosta Aattoa tilalla. Vaikka V203, onhan ne huipputuotteet. No en tiedä, ei nämä oikein oo, mutta tälle sijalle välttää nämä ihan hyvästi. Joo, eipä siinä. Jatketaan ensi kerran jollain muulla hommelilla. Joo, pitää nyt pelit lähteä kiinni laittamaan ja pelti kiinni. Turpa kiimaan, pelti kiinni. Eiku uunin pelit kiinni ja. On sitä tuotakin lokaasua jo muolattu ja paklattu ja tehty vaikka miten. Etulokaarit kun minä hommosin tähän, niin se olisi jo puoli voitto. No katsotaan nyt, mitenkä näihin kannattaa ja kehtoo panostaa. Budjettiaattoilua yritetään harrastaa, niin silloin se on yritettävä. Ulkonäkö ei ole niinku, ulkonäkö ei mennä missään nimessä. Niin kuin jo pärästä sitä näkee. Siinäköhän se muuten on, että ei videot meneesti, kun tältä näyttää ukkeli. Tältä näyttää. Aatot tuolta ja minä tältä. Niin pitäisi se olla kiinnostava persoona, kiinnostavat videon aiheet. Rahhoa pitäisi olla. Tai tapahtuu jotta hirveitä. Vaikka lentokone tipahtuu tuohon talon taakse tai jotain muuta kauheita, niin silloinhan ne vilimit menestys. Mutta tällä sisällöllä tuo toivotteli kuitenkin safe journeyä mulle. Niin. Tällä sisällöllä tämmöistä menestystä kyllä. Toki kun ikinä mikään menestyjä ei ole ollut, niin eihän tämä nyt niinku mitään haittaa, että tämä menee tällä lailla. Mutta mukavaa tämä Vilimin teko kyllä. Kun ei ota vaan paineita tästä sen kummasemmin.
Siellä on semmonen 400-500 kantturoilla semmonen vakikatsojakunta, joka katsoo kaikki vilimit aika pitkälti. Sitten osa vilimmeistä, mikä kiinnostaa sitten ison potillojon määrä, niin taas tullut joku 100 lisää ja siihen sitten joku 100 semmosia, jotka ei ole tilana. Että näin se näkyy menee. Mutta suurkiitos sille 4-5 vakikatsojalle siellä. Joo, vaipä tässä. Minä löin Mersun kassa. Aiku hei.